Kuvittele hiljainen, sumuinen aamu Savonlinnan ulkopuolella, missä metsät seisovat tiheinä ja järvet ovat peilityyniä. Vielä eilen täällä oli kylä, rivi hirsimökkejä, pieni kappeli, lasten jälkiä pihalumessa ja savupiiput, joista nousi hentoa savua. Mutta tänään, kun ensimmäiset kyläläiset saapuivat läheiseltä asemalta, he löysivät vain tyhjyyttä. Talot olivat poissa, kuin ne olisi pyyhitty pois yön varjossa. Maasta erottui vain painaumia, kuin rakennukset olisi nostettu varovasti pois, jättäen jälkeensä vain hiljaisuuden. Metsä oli edennyt kuin elävä olento, kietoen kaiken vihreään syliinsä, oksat ja sammal peittivät polut ja pihamaat. Jäljelle jäi vain muutama jalanjälki, jotka katosivat orastavaan sammaleeseen ja kosteaan samettiseen sammaleeseen. Ei ääniä, ei merkkejä kiireestä, vain hiljaisuus ja kylmä tuuli, joka kuljetti mukanaan vanhan kellon kilahduksen, joka kaikui kuin haamu menneisyydestä. Paikalliset poliisit tutkivat aluetta viikkoja, mutta löysivät ainoastaan yhden ovenkahvan, joka oli ripustettu koivunoksaan kuin varoitukseksi. Kukaan ei osannut selittää, miten kokonainen kylä saattoi kadota yhdessä yössä, eikä kyläläisten kohtalosta kuulunut sanaakaan. Metsä sulki salaisuutensa ja Savonlinnan kylä jäi vain tarinaksi, jonka uskaltaa kuiskata iltahämärässä, kun tuuli kantaa menneisyyden varjoja. Tilaa arvoitus, uudet mysteerit joka viikko.